Felix Andersson. 153 Esaias Sokki. Ja numerolla 169 Nemo Falander. Joo, ja nyt lyöhän sitten kierroksia, 10 kiekkaa. Tulee magiaista. Joo, tulee ja magiaista. Odema superleenit on mukana ja pelit ja pensselit. Joo, kertaalleen pitää käydä sielläkin. Ja mä laitan olemaan valmiita tämän viikonlopun ja tämän kauen ensimmäisen finaaliin. Prolatin finaali Budenissa käynnissä, 10 kierrosta, tiukkaa vääntöä. Kuka tulee ensimmäisenä mutkasta ulos? No kyllä se vähän siltä näyttäisi, että se on Joni Komulainen. Kyllä se on Komulainen, on joka sieltä tulee kärkipaikalle saman tien. Kemppainen nappaa kärkeen, 17 Race Racingin väreissä. Siellä Hertteen on Herteeni. Kyllä, ainoana kuskina lähtee taktikoimaan. Ja katsopa, kun tulee Westerlundi lujaa perässä, mutta hienosti päästettää Komulainen. Ja olispahan magia. Oi. Ja sitten boostin. Nyt on makea nähdä. Kumpikaan ei laittanut Komulaista eikä boostista tuonne. Eivät olleet ennakkosuosikkien asemassa, mutta katoppa mitä jätkät tekee. Eka kierros taskussa. Komulainen, Puustinen, Westerlund, kärkikolmikko, Sokki, Andersson, Rinne. Kaksi kuljettajaa tällä hetkellä Orva Groupin superreinillä. Sokki, Rinne. Eli sieltä alkaa taktikointi poikien osalta. Westerlundilla kyllä pikkusen tuossa outsidein polle nyt kirjoittelee siinä peräjakkaa, mutta kyllä se pysyy näpissä. Sieltä tulhan. Ja on pahan makia nähdä pojat siellä painattaa. Kato miten. Ai että Puustinen nyypi sieltä vaan kylmästi luukkua kiinni kaveri edestä. Joo, ei siinä paljon anneta, enhän löysää. Finaali on käynnissä, taistelu on käynnissä ja kato mikä tulee sieltä. Hirveellä loikalla, oliko se Ulle Sahlströmmi? Superleinillä. Mahottomalla loikalla siirtyy sieltä nyt sitten Superleinin kautta takaa jo Asehmin. Komulainen 17, Puustinen 812, Westerlundi 946. Ja sieltä tulee sitten Andersson Falander. Ja kukhan kärkivitosesta ei ole vielä käynyt Superleinillä. Tästä tulee nyt sitten se mielenkiintoinen tilanne. Lähteekö sieltä ulkolinjalta Komulainen? Lähtee. Kyllä. Puustinen keuhlaan. Komulainen lähtee sieltä nyt perkaamaan sitten Superleinin kautta. Tämä on mielenkiintoinen nähdä. Puustinen tällä hetkellä tuota joukkoa vie tuossa kun vimmattu. Kyllä muuten painaa Puustinenkin todella hienoa vauhtia tällä hetkellä. Tosi hienoa. Ja sieltä tulha ja noussaan. Siinä on tällä hetkellä sitten, se on Anderssoni, joka siinä ottaa Westerlundilta päänahan. Nousee kakkoseksi. Ja nyt on sitten Puustisen vuoro. Samalla Anderssoni perhä ja nyt on Westerlundi sitten keulapaikalla. Kärkitaisto. Ja hienosti Puustinen saa vielä, pääsee siihen kuitenkin isku etäisyydelle loppu viimein. Kato miten ottaa kaveria kiinni, joutuu sieltä vaihtamaan linjaa ja ohi. Mutta nyt on Westerlundilla sitten epäkiintoinen tilanne, koska siellä on Superleini ajamatta. Ja siinä on samassa mutkassa nyt 6 kuskia. Kyllä. Siellä on tällä hetkellä oikeastaan äärettömän paha paikka Westerlundilla. Puustinen tulee ohi niin, että jytinä käypii. Ja Westerlundi nöyrtyy. Nyt on pakko mennä. Kyllä. Siinä ei auta. Superleinille mennään ja nyt katsotaan, että pääseekö siitä vielä kakkospaikasta taistelemaan. Ulkokautta tulhaan ja Westerlundi kyllä kakkosena. Andersson, Rinne, Sahlström. Siinä kärki vitonen tällä hetkellä. Taistelua käy hän takasuoralla. 3 kelkkaa siinä aivan yhdessä nipussa. Ja nyt nähdään, tuleeko sieltä sitten nousua. Kyllä siellä Topi Rinne yrittää tuolta reunasta saada nousua itselleen aikaiseksi. Ja katopako Puustinen vie. Aivan huikea. 2,5 sekunnin kaula tällä hetkellä. Ja Puustiselle kaikki kunnia tässä vaiheessa. En laittanut Puustista kärki kolmosen. Rinne hyvät, kolmantena. Hyvät suoritukset tälle päivälle, mutta katoin, että ei olisi silti tuohon kärkivauhtiin tänään pystynyt. Mutta todista vääräksi. Ai että olisi makea, kun sieltä pamahottaa Leevi kärkeen ja piettää vielä loppuun asti. Ja sitten on kontaktia. Ja sieltä lentää Westerlundi kelkan selästä. Siinä oli sitten aikamoinen taistelutilanne. Ja oliko siinä sitten taistelukumppanina hällä Rinne. Kyllä. Ja aika rajut sarvet kasvattaa päähän 14-vuotias Jonne. Kyllä. Ei voi sanoa vielä edes mopo Jonne, koska ei ole mopo korttia kaverilla. Että tota niin,
Ei siellä anteeksi näköjään pyydellä, ei vähäkään. Mikä sinne nyt mennä anteeksi pyytelemään? Tää on racing. 3 sekuntia Puustinen Rinne kaksikolla siellä eroa ja Rinne on tällä hetkellä hurjassa takaa, jossa ajaa sieltä 2 sekuntia nopeamman kierrosajan kuin mitä Puustinen. Ja Puustinen pikkusen samplaa siinä. Rinne tulee niin lujaa, ettei mahu sisärinkin. Joutuu ulkokautta hakemaan. Ulle Sahlströmmi, perässä Sandströmmi. Ei Sandströmmi. Andersson. Mulla alkoi jo darudet soimaan päässä. Sahlströmmi ja Sandstormi siinä perässä. Kyllä tässä marssilaulut tällä hetkellä soi, kun Puustinen yllättää kyllä aivan totaalisesti ja siis vie tätä aivan huikea, aivan huikea. Viimeinen kierros käyntiin. Leevi Puustinen painelee siellä tällä hetkellä maisemman. Topi Rinne 2,3 sekuntia perässä. Vieläkö tuohon takasuoralle saadaan taisto aikaiseksi? Puustisella rytmi kunnossa. Ei hätää. Rinne ottaa sisälinja ja Tuleeko vielä haastolle? Nyt kärkikuvaa kuvaa äkkiä kaksikko kärjestä. Ja kato vielä, vaan koittaa Rinnekin haastaa sieltä se ykköspaikka. Nyt Puustinen pihää nyt hetken aikaa. Prolightin finaalin voitto, antakaahan raikuvat. Kotikatsomo aplodit, Leevi Puustinen. Topi Rinne kakkonen, Ulle Sahlström kolmonen. Andersson tulee neloseksi, Falander vitoseksi. Mahtava veto. Suomeen kaksoisvoitto. Kyllä. Ei hyvää päivää tämä ole niin kuin mahdollista mitenkään päin. Tämmöistä nyt kukaan uskonut, että tämä finaali, Pro Lite finaali on tällainen taisto. Kyllä, ja kyllä nyt täytyy niin kuin oikeasti Puustiselle hattua nostaa. Siellä näyttää Rinne ottavan Westerlundin.